hyvältä ja hyvin sujui. Kiitos, kiitos Noora. Kiitos, kiitos. Kokeillaan An nyt sinun ääniä. Kuuluuko nyt sinun? Joo. Joo, okei. Okay. No sitten otetaan seuraava tilanne. Eli tässä on nyt ystävä on ollut onnettomuudessa ja hän on nyt sairaalassa ja sun pitäisi soittaa hänelle. Onko selvä tilanne? Nyt on mun jännusera. Joo. Joo, voit ihan rauhassa katsoa sitä ja sitten mun täytyy taas hakea täältä tämä oikea raita. Eli mennään tänne playlistalle ja haetaan sieltä. Nyt on dialogi 2 ja tosiaan myös itse Maija. Voitte kotona hakea nämä samat dialogit, jos haluatte harjoitella. Siellä on paljon niitä, mutta tässä teemassa nyt on nämä 2. Joo. Okei, aloitetaan. Ole hyvä. Maija. Terve. Olen tässä. Mitä kuuluu, koska minä tiedän, että sinä olet sairastanut. No juu, niin olin. Mä olin menossa pyörällä töihin ja sitten siinä Leppäkadulla auto törmäsi muhun suojatiellä. Aha. No, mä en tiedä vielä, mutta ainakin käsi on murtunut ja ilmeisesti selässä on myös jotain, koska se on tosi kipeä. Ne ottaa vielä magneettikuvat tänään. Onneksi mulla oli kypärä päässä. Oh, joo. Tarvitsiko apua? Mä voin menen sairaan. No kiitos. Se olisi kyllä mahtavaa. Sä olet tosi hyvä ystävä. Milloin sä voisit tulla käymään täällä? Joo, se on hyvä. Mitä huone on? Mä oon tässä yliopiston sairaalassa, osasto 10. Kiitos tosi paljon ja nähdään pian. 112, no, miten voin auttaa? Ja siinä se oli. Oliko hyvä reagoida? Ymmärsitkö kaikki tässä dialogissa? Joo, mä ymmärrän, mutta mä en kasto mitään, mä terveisin vastaan. Ahaa, okei. Okay. Joo. Onks hidas internet vai miksi ei? Se on ok, mutta joo. Ei se mitään. Se on joo. Nopeasti. Niin, joo, eli se menee sen verran nopeasti, joo. Okei. Okay. Joo, mutta se oli ihan hyvä ja sä reagoit ihan oikealla tavalla näihin kysymyksiin. Kiitoksia, An. Kiitos. Mariam, haluatko sinä kokeilla samaa joo. dialogia? Joo, okei. Okay. Eli dialogeja on normaalisti 2 ykitestissä ja tässä on samalla tavalla nyt 2, mutta nyt me voidaan ihan rauhassa harjoitella näitä. Ja tehdään sillä tavalla, että mä laitan taas täältä, katsotaas tuleeko toi dialogi 2 sieltä. Ja kun sä olet valmis, niin voidaan alkaa puhua. Eli aloitus. Joo, on valmis. Joo, hyvä. 112. Odota ihan pieni hetki. Nyt taas tämä on vähän, en tiedä miksi tämä aina hyppää täältä väärään paikkaan, mutta mennäänpä uudestaan. Niin nyt. Maija. Moi, mitä kuuluu? Onko kaikki hyvin? Mä kuulin, että sinulla olit sairaalassa. Miksi? Mitä tapahtuu? Tarvitsitko apua? Missä no sinä juu, olit sairaalassa? Niin olin. Minä olin menossa pyörällä töihin ja sitten siinä Leppäkadulla auto törmäsi muhun suojatiellä.
voi, ei. Tarvitsitko apua? No, mä en tiedä vielä, mutta ainakin käsi on murtunut ja ilmeisesti selässä on myös jotain, koska se on tosi kipeä. Ne ottaa vielä magneettikuvat tänään. Onneksi mulla oli kypärä päässä. Joo, joo. Ikävä kyllä, siinä tapahtui. No kiitos. Se olisi kyllä mahtavaa. Sä olet tosi hyvä ystävä. Milloin sä voisit tulla käymään täällä? Minä voin tulla huomenna aamulla 10:00. Tarvitsitko jotain? Mä oon tässä yliopiston sairaalassa. Osasto 10. Kiitos tosi paljon. Ja nähdään pian. 112. Miten voin auttaa? Hei hei. No niin, ja se loppui siihen. Joo, huomasitko, Mariam, mitä sä voisit tehdä vähän toisella tavalla? Kyllä, mutta tämä on ensimmäinen kerta. Joo. Jo. Minä olen vähän stressissä. Joo, ei, se meni tosi hyvin. Siellä oli yksi kohta vaan, eli tuossa toi tarvitsetko jotakin, niin sen kun sä olisit kysynyt täällä, niin sitten olisi aika täydellinen vastaus. Joo, mutta minä en omalla ensimmäinen, minä en kuulu hyvin, minä ajattelen vain minä puhun, ei. Joo. Joo, se meni ihan hienosti ja tässä tehtävätyypissä, ja jos tämä oli sinun ensimmäinen kerta, niin se on superhyvä, koska tämä on normaalisti aika vaikea tehtävätyyppi. Kyllä. Joo, mutta tämä on nyt sillä tavalla, että aina kun täällä on nämä tehtävät, silloin ykitestissä te ette näe niitä kysymyksiä, vaan on vain tämän näköiset tähtimerkit siellä, mutta siellä on normaalisti aika, eli 10 sekuntia, 20 sekuntia, voi olla esimerkiksi tässä 10 sekuntia, niin yrittäkää puhua se koko tauko, mikä siinä on silloin sen dialogin ajan. Eli tärkeää on se, että puhutte mahdollisimman paljon siellä. Tehdään sitten... Joo, kiitoksia. Kiitos Mariam. Ja mä ajattelen, että me voitaisiin tehdä pari. Muistatko, Ann, teimmekö me reagointitehtäviä viime viikolla? Tehtiinkö me kertomisia viime viikolla? Ei. Viime viikkoa se on mielipide. Mielipide. No niin, sitten voidaan hyvin tehdä. Joo. Nämä on aina kivoja tehtäviä, koska nämä menee nopeasti ja kaikki saatte puheenvuoron. Niin sä voisit, Ann, näyttää mallia. Mä laitan tänne Word-dokumentin. Tuo dialogi on aina vähän hankala tehtävä harjoitella. Mutta katso sieltä numero 1. Ja nyt sulla on, annetaan teille 25 sekuntia aikaa. Joo. Ja voit ihan rauhassa katsoa tuon tehtävän ja sitten kun sä olet valmis, niin mä voin ottaa vaikka vähän kellosta aikaa, niin saat puhua. Moikka, mulla on pääkipeä, koska mulla on paljon stressiä. Mitä lääkkeä mä voi ottaa. Ja saat puhua vielä vähän. Ei, se on kaikki. Se oli noin 20 sekuntia silloin, kun sä lopetit. Eli jos tehtävässä olisi 25 sekuntia, niin sitten hyvä yrittää vähän vielä puhua lisää, mutta joo. Kaikki, mitä sä sanoit, oli hyvä. Mulla on pääkipeä stressin takia. Mitä lääkkeitä mä voin ottaa? Sä voit ehkä kysyä, että mitä sä suosittelet
tai mitä suosittelit, jotakin. Hyvä, kiitoksia. No sitten Hiballe numero 2. Sä olet nähnyt auto-onnettomuuden ja poliisi kysyy, mitä tapahtui. Ja sun pitäisi vastata poliisille. Ymmärrätkö kaikki sanat? Vastaan, mitä tapahtuu. Joo, eli mä olen nyt vaikka poliisi ja sä soitat minulle ja kerrot, sä katsot, siellä on onnettomuus. Oletko valmis? Okay. Joo. Ole hyvä. Moi, olin nähnyt auto otti onnettomuus kaadulla. Se tuli nopeasti ja se on tormas toisen auto. Autossa on luokantunut henkilö, joka 100 vuotta verta. Se tarvitsee apua. Joo. Ja aika hyvin sä täytit tämän 25 sekuntia aikaa. Autossa on loukkaantunut henkilö, joka tarvitsee apua. Aika hieno selitys. Oliko helppo puhua? Joo. Vähän oikein. Joo, se oli oikeastaan, ajattelen, että se oli ihan, en osaisi itse parempaa vastausta, että se oli tosi hyvä. Kiitos. Joo, kiitos. No sitten Noor, sulle numero 3. Sä olet lenkillä ja sä katsot, että nuori nainen makaa kadulla. Eli nyt on vähän sama juttu kuin tuolla dialogissa, mutta nyt sä puhut naiselle. Sä puhut tälle naiselle ja sä haluat tietää, onko joku ongelma. Oletko valmis? Joo, kyllä. Okei, ole hyvä. Hei, tarvitsitko auta? Miksi sinä makata kadulla? Tarvitsitko soittaa ambulaisen? Tarvitsitko soittaa ostavaa? Mitä voin auttaa sinulla? Vielä voi puhua. Noniin, nyt on hyvä. Nyt olisi 26 sekuntia, 25 sekuntia. Eli sä puhut aika nopeasti ja tosi sujuvasti. Ja kiitos. Sä voit ehkä ajatella sitä sit, kun sä olet. Oletko sä menossa ykitestiin? Joo, kyllä. Mä menin. Okei, joo. Joo. Niin sä voit ajatella, että sä voit yrittää vähän niin kuin rytmittää sitä rauhallisesti, koska sulla oli paljon asiaa jo tässä. Ei tarvitse kiirehtiä. Joo, koska nyt mä kerran tämä ensimmäinen ja vähän jännittää. Niin, kyllä. Se vähän kuuluu äänessä ja se on ihan... Mutta siksi me harjoitellaan ja siksi on hyvä harjoitella kaikkia tehtävätyyppejä, kyllä, että kyllä. Se stressi menee pois. Ja... Joo, sitä käy. Joo. Joo. Mutta ihan hyvä. Tarvitsetko apua? Miksi sinä makaat kadulla? Täytyykö soittaa hätänumeroon tai ystävälle? Miten voin auttaa sinua? Se on hyvä vastaus. Kiitos. Kiitos. No sitten Mariam, sulla on, otetaanko me toi numero 4. Muistatko, mikä on suojatie? Suojatie ei. Se on se sellainen, kun menet tien yli, niin siellä on valkoiset viivat. Okei, joo. Joo, sen nimi on suojatie. Ja sun pitäisi olla siellä turvassa, turvallisesti. Autojen pitäisi stopata. Joo. Mutta nyt auto tulee melkein sinun luo. Joo. Ja sinä olet varmasti vihainen, sinä pelkäät, pelästyt. Mitä sinä puhut tälle autoilijalle? Hei, pitää varovasti, et voi tulee nopeasti. Koska jos ehkä joka tulee kuoli. Vielä voit puhua.
Nyt meni aika. Eli siinä aika usein, kun ekoja kertoja, ensimmäisiä kertoja tekee tätä tehtävätyyppiä, niin tulee vähän paniikki, että mitä mä en keksi mitään, mutta yritä vaan puhua, älä ajattele liian paljon, mitä sä sanot, vaan yritä vaan saada sellainen flow, yritä saada, että suusta tulee sanoja, koska se on ykitestissä tärkeää, että sä yrität puhua sen koko 25 sekuntia, jos sulla on tämä aika. Niin tässä voisi, mitä sä ajattelet, Maria, mitä sä voisit sanoa? Pitää ajaa varovasti. Joo, pitää ajaa varovasti. Mm. Et voi tulla nopeasti, koska joku voi kuolla. Kuolla, joo. Mitä sä vielä voisit sanoa? Pelkäätkö? Kyllä mä pelkään. Ehkä jos lapset ei näin hyvin kuin aikuiset. Niin, jos olisi pieni lapsi ja hän ajaa nopeasti, niin joo, aikuinen ehkä näkee korkealta enemmän. Mutta voi sanoa autoilijalle, mä pelkään kovasti, kun sinä ajat niin nopeasti tai jotakin. Oikein hyvä. Kiitos paljon. Ja otetaan vielä yhdet reagointitehtävät. Ja Ann, sulle tulisi numero 5. Joo. Peukka pistää mistä. Joo. Moikka. Mä voisis... Pelkään pistämistä. Siksi voisitko tehdä nopeasti? Voisitko tehdä nopeasti? Mitäs vielä? Mielestäni oikea on parempi minulle. Oikea arm. Käsivarsi. Käsivarsi, joo. Parempi minulle. Joo, hyvä. Mielestäni oikea käsivarsi on parempi minulle. Joo, minä pelkään pistämistä. Se sattuu. Minä olen herkkä, sensitiivinen. Pelkään pistämistä. Voisitko tehdä nopeasti? Mielestäni oikea käsivarsi on parempi. Hyvä. Kiitoksia. No sit Hiballe tulee toi, otetaas täältä lopusta, otetaas vähän vaikka toi numero 11. Sulla on kuumetta ja lapsi täytyy hakea päiväkodista. Sä et voi itse mennä, mutta sä soitat sun ystävälle. Joo. Mitä sä sanot? Moi ystävä. Voisitko tänään hakea mun lapset päiväkodista, koska minulla on korkea kuumetta ja vähän pääsärky. En voi hyvin. Voisitko apua? Voisitko auttaa? Auttaa. Joo, nyt tuli 25 sekuntia tuossa, kun sä sanoit, voisitko auttaa. Voisitko auttaa? Joo, se on hyvä. Voisitko tänään hakea mun lapset päiväkodista, koska mulla on korkea kuume ja päänsärkyä. En voi hyvin. Voisitko auttaa? Joo, hieno vastaus. Kiitoksia. No sit Noor, sun vuoro. Ja nyt sulla on sellainen tilanne, sä katsot, tiedätkö mikä on vaaka? Vaaka. Joo, kyllä mä tiedän, sama ihmiset. Joo, ihminen menee ja katsoo ja oo, minä painan 100 kilogrammaa. Joo. Ja sitten tulee paniikki. Eli sä olet nyt, sä haluat katsoa kuinka monta kilogrammaa sinä painat. Ja sinä olet 10 kilogrammaa painavampi kuin ennen. Mitä sä
puhut? Jos minä katsoin, jos paino on 10 grammaa, en voi pitää minä urheiluun ja soin ruoka on terveellisesti ja menee kuntosalille. Syödä. Joo. Kenelle sä puhut? Mitä? Puhutko sä ystävälle? Mitä kyllä, sä sanot ystävälle? Joo, mä puhun kyllä. Joo. Mun pitää syödä terveellisesti ja mennä. Mennään kuntosalille. Joo. Eli sä voit sanoa ehkä ystävälle, että mä katsoin, että mun paino on noussut 10 kiloa. Joo. Mun pitää syödä terveellisesti ja mennä kuntosalille. Haluatko lisätä vielä jotakin? Ei. Joo, ehkä sä voit sanoa, että voi ei, voi ei. Joo, kyllä. Tässä reaktiotehtävässä on hyvä, jos siinä on jotakin sellaista vähän puhumista. Voi ei, mä katsoin, että mun paino on noussut. Voi ei, mitä tapahtuu? Niin. Minä söin paljon ja minä en tiedä, mitä tapahtuu. Joo. Voi ei, mitä on tapahtunut? Mä söin paljon. Joo. Ja sitten sä kerrot lisää. Oikein hyvä. Kiitos. Kiitos. Ja vielä viimeinen tehtävä, Mariam, sinulle. Ja nyt sulla on vähän sama juttu, kun oli Noorilla. Sä menet kuntosalille ja sulla on ehkä paino noussut ja sä haluat dieetin ja jonkun kunto-ohjelman. Joo. Mitä sä tämä on ensimmäinen kerran mennään kuntosaliin ja minä en tiedä, mikä kunto sovi minulla, koska olen raskana. Ja eläsilkä on kiippiä. Ja minä en tiedä, mikä on sopi minulla kunta. Voisitko auttaa? Joo. Mä en tiedä, millainen kunto ohjelma sopii minua tai minulla. Mm. Voisitko auttaa? Joo. Minua. Kyllä. Tää on eka kerta, kun mä olen salilla tai kuntosalilla. Mä olen raskaana ja mun selkä on kipeä. Mä en tiedä, millainen kunto-ohjelma sopii mulle. Voisitko auttaa? Voi olla, että fysioterapeutti tarvitsee olla myös. Joo. Oletko sä käynyt kuntosalilla? Joo. Minä kävin 3 kierros viikossa. Okei. No niin, sitten on tuttu juttu, koska se meni niin sujuvasti. Joo. Joo. Okei. Hei, hienoa. Tässä meillä oli nyt tänään 2 tehtävätyyppiä. Täällä oli 2 tehtävätyyppiä. Meillä oli teema terveys ja hyvinvointi, niin kuin oli myöskin viime viikolla. Ja nyt tämän viikon jälkeen teema vaihtuu ja tulee työ ja koulutus sitten ensi viikolla. Mutta tulisiko teillä ennen kuin lopetetaan tunti, niin haluatko kysyä jotakin? Eli dialogi. Joo. Dialogitehtäviä meillä oli 2 ja sitten meillä oli näitä reagointitehtäviä. Ykitestissä nimi on tilannetehtävä, situaatiotehtävä. Ja sitten viime kerralla me harjoiteltiin mielipidettä, eli täällä on näitä mielipidetehtäviä. Eli 4 tehtävätyyppiä on ykitestin puhumisessa. Ja tuolla, en tiedä huomasitteko tänään, juuri julkaisimme 1 ykitestin uuden videon. Meillä tulee 9 uutta videoa tässä pikkuhiljaa me julkaisemme, jossa on vinkkejä ykitestiin myöskin. Niin voitte sieltä sitten myöskin katsoa niistä videoista vinkkejä. Mutta onko kysymyksiä vai?
Jos ei ole kysymyksiä, niin sitten, joo, sitten sanon teille kiitos kovasti. Ja jos mulla vaan on aikaa, niin ensi viikolla pidän tunnin myös, mutta pidän vähän aikaisemmin. Se on normaalisti meillä on 15 minuuttia yli 4 tuntia. Niin jos teillä on aikaa, niin tervetuloa silloin. Kiitos. Hei hei. Kiitos. Moi moi. Mukavaa viikkoa. Kiitos. Hei hei.